Tässä podcastissa on 2 roolia. Toinen on kävelemistä harrastava kirjailija ja toinen urbaania luontoa ihaileva amatöörihaastattelija. Mitä ihmisen mieleen tulee, kun jalat kuljettavat eteenpäin? Tämä on Kävelyjä kirjailijan kanssa. No niin, ollaan kirjailija Virve Sammalkorven kanssa poikkeuksellisesti iltakävelyllä. Kävelyjä kirjailijan kanssa. Tänään kevät on hellinyt, eikö se ole? Tää on aika viileetä. Ei tuule. Ei tuule, nyt ei tuule. Me ollaan Pirkkolan uimahallin edessä. Tää on rakennettu muuten vuonna 1968. Entäs toi viereinen rakennus, milloin se on rakennettu? 2021. Miten se sun mielestä niin istuu tähän maisemaan? Mä muistan, että semmoinen tarina oli, että sitä piti kalliota tuosta vaan vähän tasoittaa. Niin joo, se Minna Tervamäkihän kävi tanssimassa siinä todella hienon tommosen baletti, voiko sanoa, että tanssia taideteoksen. Kävi tanssimassa taideteoksen, balettitaideteoksen tuossa kallioiden kunniaksi, vielä kun ne siinä oli. Keskuspuiston puolesta. Niin, keskuspuiston puolesta joo. Se oli tosi hieno tanssikappale ja hieno pieni tilaisuus. Ja nyt kallioita ei siinä ole. Siinä on onko se nyt sitten padelhalli vai mikä se on? Se jää nyt nähtäväksi, mutta ilmeisesti padel tulee olemaan yksi isoimmista vuokralaisista. Tää on kokenut aika paljon uudistusta viime aikoina. Tää Pirkkola, vaikka rakennukset onkin tutun näköisiä. Jäähallikin. Lukuun ottamatta padelhalli. Niin, se on ihan ylimääräinen joo, mutta jäähallikin on uusittu. Joo, mutta sehän on niinku lähtökohtaisesti, tää on aika pitkälle saman niinku näköinen ulospäin ainakin. Ja myös sisältä. Mä en ole, että tarvittiin kääntää vähän niinku ympäri. No katsomo on samassa paikassa, mutta kahvila siirtyi toiselle puolelle. Mites tää Pirkkola, onko sulla tässä, mitä tää niinku muistoja herättää? No ei pelkästään muistoja. Mä luulen, että me pelataan tänäkin kesänä täällä harrastesarjan futispelejä. En ole kyllä varma, en ole kattonut, mutta toivon mukaan täällä on hyvät kentät. Kyllä, täällä kelpaa kyllä urheilla. Mä itse muistan, meinaan siis pikkupoikana, kun pelasin jääkiekkoa, niin Jokereita vastaan tultiin tänne aina pelaamaan. Ai miksi just tänne? Olisiko tää ollut silloin Jokereiden kotihalli? En tiedä, onko tänä päivänä. Vai onko sellaista kotihallikäsitettä junnuissa enää olemassakaan? Tää on mun mielestä kyllä jotenkin sympaattinen urheilualue tää Pirkkola. Kun tässä on tää vanha juoksuratakin ja isoja puita. Tuo hiekkakenttä on kyllä aika huonolla käytöllä tuossa keskellä. Nykyään kukaan halua missään hiekkakentällä. Me ollaan lämpätty siinä kyllä. Mä luulen, että noi taitoluistelijat niin tekee siinä noita oheisharjoitteita. Mutta siihen voisi olla vaikka pesiskenttä piirrettynä, niin sillä olisi jotain käyttöä. Sitten sieltä tulisi pesäpalloja tänne satunnaisten kirjailijoiden päähän, jotka kävelee täällä. Tuolla oli muuten alkamassa joku näyttää ihan harrastepeleiltä noi naiset tossa noin. Me voidaan kävellä siitä ohitte. Missä me muuten ollaan matkalla? Eikö meillä ollut tarkoitus mennä tonne Pirkkolan niille vanhoille ruotsalaistaloille ja siinä keskellä kun on se semmonen puropuisto, niin kävellä siitä ja sitten ehkä sinne Urnalehden suunnalle. Urnalehden suuntaan? Niin, Maunulla Urnalehden. Niin. Joo, mennään vähän niin kuin menneisyydestä tulevaisuuteen. Me nyt tässä pohdittu viime aikoina näitä, miten nopeasti pandemia-aikaan, niin tällaiset kaikki niin kuin tulevaisuuteen ajatellut asiat tuli todeksi. Esimerkiksi etätyöskentely, etätoimisto. Ihan yhtäkkiä siitäkin tuli totta. Ja vähänkään sitten nähtiin Espoossa niitä Alepan robotteja.
Kyllä. Se ei nyt sinänsä, no en mä tiedä. Meinasin sanoa, että se ei sinänsä liity varmaan pandemiaan, mutta tuli mieleen, että saattaa se liittyykin. Nopeuttaako se verkkoon? Kyllä mä luulen, että se jollain tavalla on nopeuttanut prosessia. Tosin ne Espoon robotit on kai ollut jossain Jenkkilässä jo pidempään käytössä. Että tänne meidän takapajulaan niin ne tulee vähän hitaammin. Se oli hauska se yksi robotti, joka seisoi siinä keskellä tietä. Mikä se syy olikaan? Tai siis se oli menossa yli siis tosta. Valot vaihtuu. Ai niin, suojatet. Niin, ja se ei osannut käyttää järkeensä. Kuin niin? Ai, että se olisi juossut siitä niin. Punaisiin päin. Niin, mutta se jäi keskelle suojatietä seisomaan. Kaos. Tulevaisuuden kaos, kun robotit rikkoo lakia. Niin ne vois pidättää ja heittää putkaa. Tai kuka saisi sakot? Se olisi itse asiassa mielenkiintoinen, että onko tarkoitus, että robotit tulee ikään kuin tähän nykytilaan sille, että niiden pitää oppia kaikki ihmisen kehittämät konventiot. Voi raukat, voi robottiraukat. Vai pitääkö niiden ehdolla ruveta kehittää tätä maailman meininkiä toiseen suuntaan? Niin, tekisi mieli kyllä sanoa, että voi ihmisraukat. Jos 2 vuotta sitten muuten... Miten sä pelaisit tulevaisuudessa jalkapalloa? Koska tuollahan tulee hiki. Ja saattaa sattuakin. Muistanpa itsekin, kun on sääriluu murtunut. Ei, se oli pohjaluu. Sitähän pelataan jo, pelattu jo pitkään. Se ei vaan kutsuttu e-sportiksi silloin, vaan se oli vaan rehellisesti tietokonepelejä ja siitä hakattiin käsi hiessä joystickilla. Mä näin jotain, joka jollain tavalla tulisi kuitenkin tähän maisemaan, mutta eihän sen tarvitse tulla tähän maisemaan. Tähänkinhän voisi rakentaa jonkun korkean talo. Juu, tähän mahtuisi muuten monta korkeat taloa. Tai joku serveripytinki. Niin, just näin. Uusia käyttöä tällä. Kun noikaan ihmiset ei ymmärrä, että niille tulee kauhean hyvä olo tuosta pelaamisesta. Ne ei ymmärrä, että miten turhaa se on. Ja ne vois antaa robottien pelata. Niin. Ei pakko pysähtyä ihan hetki. Tää on mun mielestä hämmentävin spektaakkeli ikinä, tää kaareva pingispöytä. Mä luulin, että se on taipunut sateessa, mutta siis ei oo. Niin jos pingissä ei muuten ole tarpeeksi vaikea laji, niin sit voidaan tehdä kaareva pöytä, niin sit se on täysin mahdotonta. Kuka ei suostu edes pelaa siinä. Mutta ootko kokeillut, miten se käyttäytyy se pallo kaarevalla? En oo kokeillut. Sehän voi olla, että se helpottaa. Varmasti helpottaa sitä, että se pallo hyppää tuonne maahan. En ole ikinä nähnyt ketään siinä pelaamaan. Pakko tulla melkein joskus testaamaan. Täällä on muuten sen verran erikoinen sää, että mä en tietäisi mitä. Mä laittaisin tonne futiskentälle. Sieltä todennäköisesti tulisi joka tapauksessa järjettömän kuuma. Sitten tää on sen verran kylmä, että pystyy eläytyä siihen, että sitten tuossa vaihdosseistessä tulisi kylmä. Kyllä. Niin mun piti tuossa aiemmin sanoa, että tuosta niin tulevaisuudesta, että jos olisit reilu 2 vuotta sitten jollekin heittänyt läpällä, että joo, tuutte istua seuraavat 2 vuotta himassa tekemässä duunia, niin mitä luulet, että olisi kyllä kukaan uskonut sinua? Kyllä mä luulen, että jotkut, tai niinku, että kyllä se, siis, niinku, mitä mä sanoisin, siis kyllä ihmiset olisi kokenut, että se on mahdollista, mutta se olisi lähinnä naureskeltu, hei työnantaja Anna, hei, niinku jotain tällaista. Mutta siis kyllähän monet on halunnut tehdä ja kyllähän siis osa ihmisistä on tehnyt jo pitkään etätöitä. Ei se nyt niin uutta ole, mutta tämä laajuus vaan, että niinku tosiaan kaikki. Niin. No, tai no kaikki ja kaikki edelleenkään. Esimerkiksi kaupan myyjät ja sairaanhoitajat ja niin edelleen. Niin teki kuitenkin lähitöitä koko sen ajan. No nyt jos me katsotaan 2 vuotta tästä eteenpäin, niin miten sä luulet, että onko jengi palannut takaisin toimistoille ja ollaan unohdettu tää 2 viimeistä vuotta vai? Se onkin hyvä kysymys, kun mä oon miettinyt sitä, että jos se ei palata takaisin toimistoille, niin johtuuko se
pandemiasta vai johtuuko se jostain muusta, esimerkiksi jostain energiansäästöstä tai niin kuin järjetöntä vaikka toimistotyöntekijälle lämmittää sekä koti että toimistotila? Kumpi silloin jää? Koti vai toimisto? Niin, siis onhan sitä ennenkin puhuttu. Mä muistan monesti tuolla päivätöissäni, joka siis ei ole se kirjailijan työ, joka on siis yötyö ja viikonlopputyö, niin ollaan naureskeltu, että jos olisi semmoiset niin kuin vaan sängyt siellä toimisto, niin voisi sujuvasti tehdä paljon pidempiä päiviä. Kyllä. Mutta toisaalta... Siis mä laittaisin vielä ne sängyt siis ehdottomasti kapseliin. Niin, se viittaa, kapseli on siis tulevaisuus. Se viittaa tähän, nyt selvästikin tähän Suomen 100 uutta mahdollisuutta raporttiin. Eikö tässä on nimenomaan tässä Risto Linturi ja Osmo Kuusen raportissa ne kapselit? Kaikki on kapselissa. Tosin on muuallakin puhutaan aina kapselista ja kaikki liikkuu. Niin kapselit, olisiko ne niinku turvallisuusjuttu? Siellä voisi ruokkikin sen työntekijän. Kyllä. Ja poistaa siitä eritteet. Kaiken näköistä. Siis ihan mitä vaan voisi tehdä. Että piuhat kiinni vaan ja nesteytys kuntoon ja vitamiinit kuntoon. Sitten taas toisaalta kun tekoäly... Sillä, että tekoäly... aamulla ihan hirveästi tikis, kun työpäivä alkaa. Niin mutta sitten taas toisaalta kun työntekijöitähän vähennetään, niin okei, no tietysti ne, jotka siellä on, niin niistä täytyy ottaa niin kuin enemmän irti tehoja. Kyllä. Ja mikähän tietysti estä sitä, että voitaisiin niin kouluttaa myös sen yöaikana. Ja asentaa päähän jotakin. Niin. Esimerkiksi niin kuin vaikka 20 vuoden työkokemus siirtää jolta vanhemmalta työntekijältä johonkin nuoremmalle työntekijälle. Salaa. Niin, ovelaa. Aamulla heräät ja huomaat, että susta on tullut junnu. Ai niin päin, että se olisi tyhjennetty. Niin. Mutta ajattele sitten, että jonkun naisen synnytyskokemus siirrettäisiin jonkun 20-vuotiaan miehen päähän. Aika kova. Lisäisikö se empatiakykyä? Siinä olisi asiakkaat ihmeissään, kun seuraavassa palaverissa niin tiimi olisi vaihtanut täysin hattuja. Nimenomaan hattuja. Kaikki oli se, että sullahan on niin pitkä kokemus, että kerropa sinä mitä mieltä olet tästä asiasta. Olisi vaan ihan, että en mä vaan osaa sanoa. Tämä on vaikea kysymys. En ole koskaan kokenut tätä. Nyt en tiedä mitä vastaan. Niitä kattelisi tiimin jäseni silleen anovasti, että voiko teistä joku vastata. Noitakaan ei olisi, noita autoja sitten varmaan siinä kapseliajassa. Kyllä autot pysyy, mutta niihin vaan työnnetään ne kapselit sisään. Meinaat se, että se ei muistuttaisi kapselia sitten jatkossa? Kapseli sisässä. Se voisi olla semmoinen niin kuin virtaviivainen sellainen. Se paitsi kaikissa tieteiselokuvissa, niin tällaiset niin kuin auton kaltaiset, niin nehän niin kuin leijuu ilmassa. Ei ne ajat teillä enää. Eikö se silloin voisi olla vähän semmoinen niin kuin avaruuskapseli? Kyllä. Mutta se ei vaan lennä. Näytäpä muuten kuinka iso kukkiva puu tuolla. Jonka nimeä et tiedä selvästikään. En mäkään. Mikä se voisi olla? Niin, kun se on noin korkea ja valkoiset kukat, pitäisikö mennä katsoa lähempää, että onko noin iso kirsikkapuu? Meinaat se, että nimi selviää, kun katsoo oikein läheltä. No, mutta ainakin kukat näyttää tutummalta lähempää. Niin, voi katsoa, että onko se niin kuin omenan Saavuttiin muuten tänne Puropuistoon, eikö olekin hieno paikka? Joo, tää on kyllä tosi hieno. Kato, vässäräkki kahlas uimaan, ihan kuin ihminen. Se laskee tuota penkkaa pitkin ja se kahlaili. Iltapesu. Ottaako tää mun mikki muuten kiinni johonkin kankaaseen? Se jää nähtäväksi. Kuulee vasta jälkikäteen, että onko näin. Mä vaan mietin, että onko toi huonosti. Mikäs tän puron nimi on? Nyt tällä on virallista nimeä, sitä on kutsuttu Pirkkula uomaksi. Ja sitten tää on hauska, kun tää tälleen
kaartelee ja kiemurtelee. Niin tää näyttää vähän siltä, kun tää olisi ollut vuosia tismalleen samassa kohtaa, kun se menee aika syvässä uomassa tuolla ja meanderoi hienosti, sillä lailla kun puron kuuluukin. Mikähän tää puu tosiaan on? Eikö nää ole kirsikan lehti? No. Tää on vaan valtavan korkea. Mä muistan nähneeni näin korkeata kirsikkapuuta ikinä. Haistoppa sitä. Se tuoksuu tosi voimakkaasti. Tuoksuu niinku tuhomelta, mutta siis se ei ole tuomi tietenkään. Se on ihan päivänselvä juttu. Tuomi on tuossa vieressä nupulla. Kyllä. Haissoit sä? Heikosti. Siinä on aika voimakas tuoksu. Voi olla, että mä oon menettänyt hajuaistini. Ajattelin, että tulevaisuudessa ei tarvitse opettaa lapsia ajamaan polkupyörääkään, kun niihin voi asentaa aivoihin vaan sen tiedon polkupyörällä ajamisesta. Kyllä. Miten tuli tuossa synnytyskokemuksesta mieleen, että pitäisi jos vahingossa, pitääkö se optimoida, että sä asennat semmoisen ihmisen pyöräilyhistorian tai sen jonkun datan sinne, jolla ei ole esimerkiksi tietoa siitä, että kaatuu, tekee liian voimakkaan käsijarrutuksia, vetää etuhampaat edellä tantereeseen ja menettää koko kaluston tai jotain muuta. Se vahingossa siirrät kaikki pelot ja putsataanko ne jotenkin ne muistot? Vai voiko sen läpikäydä jotenkin etukoukkuun? Vähän moderoida kohinan sen. poistaja. Niin, just niin. Se oli siinä Linturin raportissa, mutta se tarkoitti eri asiaa se kohinan poisto. Kyllä. Niin vähän samalla tavalla kuin ääninauhoista voidaan poistella niitä. Ne poistaa sieltä kaiken sellaisen punaiselle menevän. Tekee jonkun piikin tai jonkun. Niin, tai voisi se olla niin, että sitten tavallaan niinku se olisi joku kehittänyt tämmöisen niinku nimenomaan tämmöisen jonkun algoritmin, jolla pystyy tunnistamaan niinku näitä ei toivottuja asioita. Ei toivotut ainekset, Ne. hampaanmenetykset ja muut. Tää on muuten ihan superhieno oikeasti tää puro täällä. No ja puisto. Ja tuntuu, että tää on täysin alihyödynnetty. Se voi johtua ehkä siitä, että jokaisella täällä Pirkkola-alueella on oma piha, niin sitten ei ymmärrä, että niillä on tämmönen helmi täällä. Niitä sitten ymmärtää, mutta eivät käy sitä nyt jatkuvasti tässä hehkuttamassa. Pirkkolahan kans uudistuu aika rajusti nyt, kun tulee tuo raidejokeri tähän. Onko sulla mitään aavistusta, kuin vanhoja on nämä ruotsalaistalot? Eikö ne ole niinku vastaavanlaisia kuin kurintamamiestalot? Vai onko nämä vanhempia? No, tarvitaan taas varmaan sitten Googlea tähän keskusteluun, mutta eikö luulisi, että vähän samaan teemaan liittyvä asia tämä on. Suuri osa Pirkkola-asuintaloista on Ruotsin ja Norjan lahjoittamia. Me aina rikotaan tätä, ei saa googlata ohjetta. Miksi ne on lahjoittanut? Vuonna 1938. Siis sodan jälkeen mun mielestä, että piti saada niinku asuintaloja. Ruotsi ja Norja lahjoittivat 1940 Suomeen tehdasvalmisteisia puutaloja, niin sanottuja asevelitaloja. Helsinki, Lahti, Kuopio ja Kuhmo olivat suurimpia lahjoitustalojen vastaanottajia. Eli näitä samoja löytyy siis noistakin paikkakunnista vai? Tämän mukaan joo. Okay. Pirkkolan omakotialueen, olipas vaikea, sanonko mä oikein sen, omakotialueen. Rakentaminen alkoi sota-aikana 1941. Kaupunki vuokrasi tontit rintamamiehille ja Karjalan siirtolaisille. Tuolloin pystytettiin 150 lahjataloa. Myöhemmin rakennusten määrä kasvoi 200. Kerrotaanko siinä, että kenelle ne sitten luovutettiin tai kuka sai anoa? Tässähän se just sanottiin. Rintamamiehet ja Karjalan siirtolaiset.
mutta et millä kriteereillä? No mutta Kottaraisen pesä. Ne jäi just kiinni, kun ne lenteli, niin siellä on poikaset huutaa. Joo. Onko se toi pyöreä reikä ollut tosi korkea? Aika korkealla. Harvinaista herkkua sekin, eipä noita Kottaraisen pesiä enää hirveästi näe. Mutta mulle tulee tästä tämmöisestä maastonmuodosta aina mieleen, että tässä on voinut olla asutusta jo paljon ennen näitä asevelitaloja. Joskus muinoin, tiedätkö, siis niin kuin joskus Kyllä. jääkauden jälkeen tai jotain. Siis, kun tämähän on ihan täydellinen tämmöinen. Kato nyt, suojainen rinne. Kyllä. Eikö tää nouse just tohon, että vois kuvitella, että on tosi suojainen. Sitten tässä on tää puro. Ja jos me päästään taas näihin taimeniin, tässä on voinut pulikoida kalakantaa. No, tuossa on voinut pestä pyykkiä, jos silloin on pesty pyykkiä. No jotain pyykkiä aina varmaan pesty. Tuo kallio ihanasti tolle ja menee tuohon puroon. Jos haluaisit siirtää jonkun muinaisajan tai menneen ajan, ei tarvitse olla muinaisajan, menneen ajan ihmisen dataa omaan päähän, niin minkä ajan sä haluaisit siirtää? Aika paha. Kyllä se varmaan voisi olla näitä jotain oman maan ensimmäisiä asukkeita. Ja mennä liian kauas. No on sekin tosi kaukana. Niin, menisin aluksi sanoa jotain luolamiehiä, mutta näin on ehkä nekin ollut silloin Suomessakin luolamiehiä. Niin mä tiedän, että luolat on aika kylmiä. Niin, kyllä. On muuten tosi paljon näitä kukkivia puita tässä puistossa. Olisit sä tullut Kundan, Butovon vai Verentien kulttuurin alueelta? Se veren, se kuulosti, Verentie. se kuulosti paremmalta sieltä. Okei. Okay. No niin, nyt me tultiin sitten tähän uuteen kerrostumaan, eli Raide Jokeri kohdalle. Ja nyt me mennään aika paljon muuttunut tää kohta tästä. No, mutta hassusti suunniteltu, kun suojatiet niin menee tuolla ja tuolla oikealla ei näy niin lähin maillakaan ja toikin vasemmalla oleva aika kaukana. Niin kuinkahan moni oikeasti lapsista juoksee, kun tuossa on tuo leikkipuisto, niin tästä yli, mistä mekin nyt mentiin. Kyllä. Varsinkin kun tähän on tehty tää niin uusi polku tätä puron vartta pitkin, niin eikö se olisi ollut aika jees, että se olisi tullut tavallaan tuosta samaa reittiä suoraan tähän? Niin, tai kuin silta. Vai olisiko tuossa voinut olla silta, kun tuossa menee noin onhan tuolla, jos mennään vähän alas tai tuonne eteenpäin, niin siellä on se vanha Pirkkolan pururadan silta. Mutta sä nyt tiedät tästäkin purosta jotakin, niin mikä tää ihan upouus uoma tässä nyt on, kun näyttää aika, ei nyt kallistele eikä kaartele eikä meandoroi. Ei. Oliko se oikein se verbi? Ei nyt ruveta haukkumaan näitä nykyajan rakentajia, mutta ei toi nyt ihan täydellinen lopputulos ollut. Siinä on tietysti se hyvä puoli, että sitä voi fiksata sitten pikkuhiljaa parempaa kuntoa. No se näyttää, että se vesi on ihan jämähtänyt. Kyllä. Ja aika matala. Onko tuossa tarkoitus olla noin vähän vettä? No, tuo on varmaan aika matalalla virtaus. Ei tässä ole tainnut vettä sataa pitkään aikaa, mutta joo, eipä siinä hirveästi vettä kulje. Kävellään nyt siis tää Haagaa kohti. Joo. Mites tuo tulevaisuudessa, niin tarvitaanko silloin tällaisia rekkaparkkeja asuintalojen yhteyteen? Niin miksi ne on tässä? Siis asuuko nämä kuskit täällä alueella? Tää olikin vaan tämmönen
mustaa huumoria tyyppinen, koska siis siinä on oikeasti. Rekkaparkki. Kyllä. No kiva maisema tuolla. Luumupuut ja omenapuut kukkii ja sitten voi katsella tällaista oranssivalkoista. Jätetään brändi sanomatta. Kyllä, siis tää on ihan uskomaton veto. Siis kun mä näin eka kerran, että tuossa oli toi liikennemerkki, missä on siis ilmanen pysäköintipaikka kuorma-autoille keskellä idyllistä omakotitaloaluetta, niin ei kyllä ihan heti tullut mieleen, että miksi. Mitä sä kysyitkään, että olisiko niitä tulevaisuudessa? Niin. Joo, niitä on tosi paljon, kaikenlaisia, mutta niitä ei kutsuta enää rekka-autoksi, ne on noita kapseleita. Rekkakapseli. Ei kun kuljetuskapseli. Kuljetuskapseli. Kuljetuskapseli, logistiikkakapselit. Pitääkö sun valita niistä? Mistä? Niistä logistiikkakapseleista. Onko niillä kaikilla kapseleilla joku vielä tarkempi nimittäjä? Kukkakapseli tai... Varmaan joo, siis jos siinä on jotain, mikä vaatii sen, niin kuin, tiedätkö, sen tavaran kannalta, että onko siellä niin kuin jäähdytys tai just kastelu tai... Entäs sit voiko laittaa niin kuin vaikka lihaa ja vegaanisia tuotteita samaan kapseliin, jos ne... Ajattelit, että tulevaisuudessa syödään vielä lihaa? Totta. Siellä on Nyt jotain proteiiniä. Kyllä, kyllä. Tästä oli muuten tosi mielenkiintoinen juttu tästä tulevaisuuden ruuasta just tuolla Yle podcasteissa tiedejutus. Just siitä, että miten esimerkiksi niin ruokaa voi itse kasvattaa tulevaisuudessa. Oliko se silleen, että sä voit monistaa sun silmämunan seinälle ja et raapii niitä sieltä jotenkin? Joo, siinä oli siis joku, en muista se kaverin nimeä, niin se oli siinä Mad Cookissa, Mad Ventureissa, niin ne söi sen kaverin selästä tehdystä solusta, siis ihmisen niin kuin lihaa, joka oli... Okei. Okay. Ja mun mielestä se Mad Venture-kaverit niin ei sitten ilmeisesti ollut syönyt sitä, koska raja oli kulkenut siinä. Niin, että voi syödä semmoisen niin kuin toisen olennon lihaa, vaikka se ei syö jossain pilttuussa. Mutta sitten kun se liha on kasvatettu toisen ihmisen selässä. Jotenkin selästä. Niin. Missä se oli kasvatettu? Jossain Petrimaljassa vai? Jossain. Joo, siis ilmeisesti niitä kuvailtiin vielä sellaisiin, että on tämmöisiä laboratorioita, missä on vähän samannäköisiä tämmöisiä astioita, kuin on esimerkiksi olutta pannaan. Just. Niin, mutta sillä erotuksella, että siellä on jotain... Kudosta. Niin, siis jotain täydellistä kasvatuslientä, missä sitten voi kasvattaa vaikka tulevaisuudessa kuulemma voi tehdä jopa sisäfilepihvin, joka siis näyttää sisäfilepihviltä, mutta se on kasvatettu. Mutta silloinhan se voisi olla semmoinen niin kuin kasvatuskapseli. Kyllä. Ja se voisi olla hyvin parkissa tuossa Pirkkolan, tuossa idyllisten puutalojen välissä. Paitsi, että miksi mulla on semmoinen olo, että kellä ei ole varaa asua enää tuommoisissa idyllisissä puutaloissa, kun mä edelleen palasee energia. Mulla on jotenkin sellainen olo, että energian pula. Mutta ehkäpä ne sieltä selästä pystyy sitten kasvattaa jotain energiaakin. Tai semmoista poltettavaa jätettä. Onko meillä kaikilla joku pienet ydinvoimalat? Selässä. Olkkarissa. Ammattelit selässä. Niin mä tulee ravinto omasta selästä ja ydinvoimala on niin semmoinen itse niin kuin generoiva, tiedätkö, kaikki. Se olisi kyllä meille ihan oikein, siis ihmiskunnalle, että kuljettaisiin semmoisen, koska ajatellaan mihin jamaan me ollaan tää maapallo saatettu, niin toi olisi tosin, no nyt jos vaikka ajattelee tämän hetken lapsia, niin voi. Toivottavasti ne ei kuuntele kukaan tätä. Toivotaan, mä oon samaa mieltä. Tää kuulostaa ihan painajaisunelta. Milloinkohan Ikeassa tai jossain muualla ruvetaan jo myymään niinku asioita, jotka edesauttaa niiden kapseleiden niinku tuomista sinne koteihin? Ai jotain liittimiä, kapseliliittimiä, niin, ruuveja. Tai semmosia kehikkoja, mihin saa helposti kapseleita kasattua. Se on vähän niinku tää, että eikö suomalaiset on jotenkin keksinyt ton astian kuivatuskaapin? Niin.
Niin olisi samanlainen, mutta Ikeahan ei ole suomalainen. Ei, mutta nyt sä pistät toivon väärän kansaa. No kyllä se voi tulla Suomesta. Mä ajattelin, että niillä on vaan tuo dominanssi tuossa sisustuspuuhassa tällä hetkellä. Niin tommosessa niinku kansan syville riville. Kaikille. Kyllä. Niin koska suomalaiset kun tekee jotain, niin se on kallista ja se on tarkoitettu vaan harvoille ja valituille. Mistähän sekin johtuu? No ehkä tää oli vähän liioittelua, mutta kun nyt jäin oikein miettimään, niin tää tuntuu nyt silleen olevan aika lähellä totuutta. Kyllä. Ei, kun suomalaiset tekee niitä kehikoita, ne on ihan todella hienoja, ne pistetään vientiin. Suomalaiset ei itse saa niitä. Eikö tästä tarina kerro, että esimerkiksi niin kuin tiettyjä aterimia tai pannuja tai täyspuisia huonekaluja, niin ne lähtee Suomesta vientiin. Näin mulla on pari kertaa niin kuin myyjät sanonut. Tuolla kaupassa kun mä jotain ihmetellyt, että miksi tätä ei saa. No, tää on vähän toinen juttu, koska voi olla, että onko tulevaisuudessa vielä vientiä ja tuontia? Vai kasvataanko me kaikki selässämme? Selästä? Ja vähän niin kuin etana, että meillä on talotkin siinä. Kapseli kasvaa, niin me vetäydytään sen kapseliin. Ja sitten siellä on niitä pieniä kasvatustetrimaljoja ja muita. Niin. Mun kääntää jotenkin vatsaa tää keskustelu. Valkoisena kapselissa. Niin, auringonvalo ei osu ikinä. Se saadaan D-vitamiinikin sieltä kapselin sisältä jotenkin oikeina annoksina. Mutta toisaalta hei, ajankerrostumat, siis vanhat solariumit, niin nehän oli vähän niinku kapseleita. Ja niissä rusketuttiin. Ne oli edellä aikaansa. Niin, no tietyllä tavalla joo. Liittyykö näihin kapseleihin mitään niin kuin oikeasti ilosta? Koska nyt kaikki mä en nyt jaksa näistä selästä kasvatettavista ruuistakaan innosta. Liittyykö näihin kapseleihin nyt jotain huikeaa ja hauskaa, mitä me halutaan kokea? Vai onko nämä kaikki tämmöisiä niin kuin tarpeeseen tai johonkin epämukavuuteen liittyviä? Niin, siis nyt me ollaan ajateltu koko ajan, että siellä on vain niin kuin yksilö siellä kapselissa. Mutta voisiko olla siis tämmöisiä ryhmäkapseli. Niin. Tai yhteisöjä, vähän isompiakin yhteisöjä. Mitä sulle tuli se niin siitä jostain kivasta mieleen niin yhteisö? No, yhteisöllisyys, se on vähän niin kiva juttu aina. Kimppakivaa kapselissa. Minkä takia tulevaisuuteen aina liittyy jotain? Ajattele kaikki tulevaisuusleffoja, onko yhtään niin onnellista tulevaisuusleffa? Eikö niissä kaikissa käy jotenkin huonosti? Se tulee nopeasti, ei tule heti mieleen semmoista, missä ei olisi jotain tämmöistä dystopia-tyyppistä. Pakkohan semmoinen olla. Jos se ei ole, niin Rennin pitäisi tehdä se. Jonkun pitäisi tehdä se. Reni tekee sellaisen niin kuin action. No, mutta sekin voi olla, se silti päättyy tavallaan niin kuin hyvin. Onnellisesti, niin iloinen action tai siis sellainen happy. Joo. Mut jos palataan niin kuin sun kirjailija, niin mä en ehkä sulle laittaisi tätä käsikirjoitusta tehtäväksi siitä onnellisesta lopusta. Vai pystyisit sä? Pystyisinkö mä onnelliseen loppuun? Ei, en mä niitä päätä niitä loppuja. Ne tarinat päättää itse omat loppunsa. Ne on sellaisia kuin on. Eli siitä tarinalla on niinku mielikuvitus. Se tarinahan on niinku totta. Se toimii tiettyjen lainalaisuuksien alla. Joo. Kerro lisää. Niin, se etenee niin kuin sen on tarkoitus edetä. Okei, tää on pikkasen ehkä tällaista niin kuin romantisoitua totuutta, koska mä välillä on tehnyt niin, että mä oon ajatellut, että tää ajautuu vääjäämättä. Sitten mä olen, että ai, tekee pahaa.
ei kykene. Ja sitten on kyllä vähän muuttanut sitä. Onko sulla siis, väitätkö, että sulla ei ole koskaan ollut tiedossa loppuratkaisu? Ei, kun kyllä mä sen tiedän. Mutta siinä on ne lainalaisuudet jo valmiina. Se tarina on niin valmiina. Sitten mä vaan rupean kirjoittaa sitä. Sitten se on vähän niin kuin mä seuraan sitä rihmastoa. Okei, mutta jos sä päätät heti alussa siellä, että tässä on onnellinen loppu. Sitten mun pitäisi tietää, mikä se alku on. Eli siis sulla ei ole alkukaan koskaan selvillä. Ei vaan ne on yhtä aikaa. Se on niinku hiekkalaatikon rajat. Se on se rihmasto, jos sä kasvatat selästäsi jotakin. Se tarina syntyy samalla tavalla. Ne liittyy toisiinsa. Joo. En mä sitä nyt voi muutella siinä kesken kaiken, koska muutenhan siitä saattaisi, sehän olisi vähän niinku uni, tiedätkö, mitä selität aamulla, että joo, sitten siinä tapahtui näin, paitsi että se oli epäloogista, koska mä en tiedä, miksi me päädyttiin sinne. Niin se ei mene niinku unen logiikalla, että se voi vaan vaihtua, vaan että jos on lähdetty seuraamaan jotain logiikkaa, niin se vääjäämättä vie jonnekin. Joo. Koska monesti siinä on tiedossa asioita, taustoja tai jotain muita asiahaaroja, niin kuin yksityiskohtia, jotka ei näy siinä kirjassa. Ei näy eikä ole siis kirjoitettunakaan. Vai? Ei, mutta mä tiedän, että ne on olemassa. Et jos mä joskus kuvannut tätä, ajattele siis sellainen, että sulla on vaikka pelilauta pöydällä ja sitten sulla on paperi, jossa on reikä. Ja sit sä asetat sen paperin siihen pelilaudalle ja sit sä rupeat sitä siirtää johonkin päin. Ja ajattele pelilautaa, kun siinä menee joku rata. Niin sit sä seuraat sitä, mitä siinä näkyy. Mut jos sä olisitkin sattumalta pistänyt sen reijän eri kohtaan ja lähtenyt eri suuntaan, niin sit olisikin saattanut tulla eri tarina. Kyllä. Oletko koskaan muuten miettinyt, kun leffoissa on tehty sellaisia, että nää jäi tulematta? Ja ohjaajan versiot. Niin se, plus sitten vielä niitä semmosia pätkiä tai koskaan sitten laitettu mihinkään. Niin voisiko kirjastakin tehdä semmoisen sivuvärpäkkeen, jossa... Niin, tai että ne olisi eri värillä siellä väleissä. Ja tässä kohti ajattelin hetken aikaa, että... Tai... Ei ollutkaan hyvä. Oli huono idea, koska jos olisin paljastanut päähenkilöstä tämän asian, niin kaikki olisi ajatellut, että sehän on todella epämiellyttävä henkilö. Mutta tässä kohti, vaikka me tiedetään, että nämä epämiellyttävät ominaisuudet on olemassa, niin kerrotaan vaan nyt näitä asioita, koska tässä kohti tarinan lukija on parempi ajatella, että tämä on hyvä tyyppi. Niin, sitten se voisi vähän niin kuin päiväkirjamaisesti kirjoittaa sinne, että sinä ja sinä päivänä päätin, että tämä ei sovellu tänne. Tuo kirja voisi alkaa noin. Sinä päivänä päätin, että tarinassani, tai sinä päivänä päätin, että rouva Myrsky ei kuollutkaan. Niin just. Mä en sanoa, että se on mun mieliksi, että tässä on päätin, että tässä on onnellinen loppu. Mutta eihän kukaan sanonut, että kuolema on epäonnellinen loppu, kun sehän on ihan normaali loppu. Mikä tulikin hyvin mieleen, koska ollaan nyt tällä hautausmaalla. Kyllä. Tässä on muuten tää Maunola Uurnalehdon lampi. Tarina kertoo, että tässä eläisi kilpikonna, jonka joku on joskus silloin tällä aina nähnyt, mutta sitten kuitenkaan sitä ei virallisestikaan ole sillä tavalla. Onko se vähän niin kuin Loch Nessin hirviö? No. Siis pärjäisikö se edes teoriassa tuolla niin kuin talven yli? En osaa sanoa. Siis en tiedä meneekö tää pohjaan asti jäähän ja mä en tiedä yhtään, että miten nuo kilpikonnat ylipäätänsä Suomen talvesta tykkää, mutta... Ja mikä kilpikonna se niin kuin olisi? En tiedä. Mä luulen, että ihmiset luulee, lampenlehtiä, kun lumpenlehtiä luulevat. Niin, jos tarpeeksi käyttää mielikuvitusta, niin voi nähdä. Kato kun toi, joka on tuolla veden alla osittain, sehän näyttää vähän kilpikonnalta. Kyllä. Tuli muuten tästä mieleen, tää on tosi hieno hautausmaa. Niin joo. Just viimeisen päälle laitettu joka nurkasta.
Mun aina käy kateeksi hautausmaita. Niin, näitä pitäisi olla kaupunkipiukassa, niin joka paikassa olisi kauniita puistoja. Niin puita. Puita ja kauniita puistoja, niin kyllä. Siis voiko sanoa, että käy kateeksi hautausmaita? Olipa outo lause. No, mutta siis, miksi tällaisia puustoja voi olla muualla kuin hautausmailla? Niinpä. Sitä paitsi jokuhan siis oikeasti pitää tätä kyllä pieteetillä kunnossa, että täällähän niinku kaikki on siististi. Tämä on hyvin hoidettu. Kunnia sinne, kelle kunnia kuuluu, kuka lie. Me eksyttiin. Mentiin pitkäksi. Nämä suomalaiset hautausmaat on mun mielestä tällaisia sympaattisia, luonnonläheisiä. Näissä ei ole sille mielikuvitus laukata villinä. Oletko käynyt jossain semmoisessa hautausmaassa? Mistä on? Hautausmaalla. Hautausmaalla. Hautausmaassa. Se on hauska. Mikä hautausmaan pääkaupunki? On monessakin. Mutta esimerkiksi tää on mun mielestä varsin lungi hautausmaa. Niin, onko sulla jäänyt mieleen joku erityinen hautausmaa ulkomailla jostain jäänyt? No, mulla oli siis Suomesta tullut mieleen. No. Eläinten hautausmaa, se on vähän spooky. Niin, ja surullinen. Sitä se ainakin on. Hautausmaa ei sovellu eväiden syöntipaikaksi, niin että tänne ei saa tulla niinku... Mistä sä niin luit? No tosta. Mikä se on siis? Tässä on joku tämmönen info. Uurnalehto, hiljentymisen paikka ja luontokeidas. Erikoisia puulajeja ovat esimerkiksi rusokirsikka. Voiko se olla rusokirsikka, mitä me ihmeteltiin? No on se mahdollista. Tämähän on yhtä juhlaa. Nyt mä löysin tikanpesän. Näet sä, sinne se meni tohon. Mikähän toi on? Haapa, sekin taitaa olla. Reikä, kohta se tulee varmaan ulos. Hirveä. Kato, nyt se tulee ulos. En mä tiedä millä korkeudella. Tossa joo. Niin siis tää kyltti on Maunulla niitä luontopolun kylttejä. Joo. Mutta siis rusokirsikka, hemlokki. Tiedätkö minkä näköinen hemlokki? Se joku Herlokki Solmusen veli. Ruusu- ja helmiorapihla ja jalopähkinä riippakatsura. Se olisi pitänyt melkein löytää ja pongata tuolta. Ja punatammi. Mutta edelleen mä luulen, että se mitä me ihmeteltiin tuo puron varrella oli rusokirsikka. Mitä lyödään vettä? Rusokirsikka on se peruskirsikka. No, jos tuossa lukee erikoisia puulajeja, ovat esimerkiksi rusokir. Mä joudun melkein tulee tuon tikanpesän kuvaamaan joku kerta. Ei se ole rusokirsikka, kun rusokirsikka on vaaleanpunainen ja toi oli valkoinen. No olisi pitänyt ymmärtää, että jos nimi on ruso, vai voiko se olla valkoinen? En tiedä, onko siinä sitten erilaisia jotain värimuunnoksia. Vois hyvin kuvitella, että on. Tää pitää nyt taas tutkia. Ajattelin, jos tää kaikki tieto pysyisi päässä, niin olisi paljon siirrettävää. Sillä, että ottakaa kaikki, mikä irti lähtee ja siirtäkää johonkin. Miksei se pysyisi päässä? Kai se pysyy siellä, mutta että onko sinne yhteydet kunnossa siihen tietolähteeseen? Tavoitteeksi nyt opettelet kaikki erilaiset kirsikkalajikkeet. Eikö tuon hemlockin mä haluan tietää. No se voisi lisätä siihen kirsikkojen listan perään. Mutta sitten siinä oli se riippu joku, jonka me jo unohdin. Masentoa. Hemlockit on mäntykasvien Meinasin ehdottaa, heimo. että ota kuva siitä. Silleen sen voi muistaa vielä hetken päästä. Tästä kävelee vaan takas. Joku toinen kerta. Missä suuntaan nyt lähdettiin? Tästä jos lähtisi, niin päätyisi tuonne keskustan suuntaan, mutta eikö me kaareta tästä takaisin tuonne Pirkkolaan päin? Niin, tai sitten mennään tuolta mennään vähän matkaa eteenpäin ja niin kuin siitä
Vai tehdäänkö toisen kerran pidempi? Kyllä tuolta mennään tuolta. Voidaan mennä tuosta. Mähän siellä jossain aiemmassa podcastissa hehkutin niistä punkeista. Joo. Nyt voidaan mennä sen punkkimetsän läpi. Hehkutit punkeista ja nyt me mennään punkkimetsään. Varma paikka saada punkki. Ja me halutaan saada punkki, koska... Voiko mennä sitä polkua pitkin ja mennä tonne Tässä on muuten, Väriin? tässä on muuten kans aika kivan näköinen tää puro. Kyllä. Tässä kohtaa se vaihtuu niin kuin haakanpuruksi. Okei. Valitaanko me tää tienhaara, missä lukee Maunula ja Laakso? Kyllä. Pikkukoski. Valkovuokot on mennyt nukkumaan. Mut siis hei vielä, jos ne kaikki maailman kapselit ja selästä kasvatetut ruuat ja ties mitkä muut koskee meitä, niin koskeeko ne myös sit valkovuokkoja? Vai saaks valkovuokot mennä tolleen ikiaikaisina? Mitä sä tarkoitat siis? No, et ne saa mennä nukkuun tuolla pöpelikössä tolleen niinku ne on menneet nukkumaan jo muinoin. Muuttuuko niiden elämä? Mä luulen, että joku on jossain kerännyt jo tarpeeksi valkovuokkoa talteen johonkin kapseliin. Että se voidaan sitten Valkovuokko jotain jossain muualla perintöä. Tetrimaljassa kasvattaa uusi valkovuokko. Tetrimalja, eikö se ole Petrimalja? Petri. Mm-hmm. Se oli. Se oli kapseli. Elävä kapseli. Joo, siis, mutta se piti hyvin huolen siitä, että hän on tulossa sieltä takaa. Paitsi mä en ymmärtänyt, että se huusi meille. Mut tuli kyllä selväksi, että joku huutaa jotakin. Meillä on ollut muuten jossain podcastissa puhetta noista maastopyöräreiteistä täällä Keskupuistossa. Mun muistaakseni oli, niin tässä on nyt sitä uutta. Okei. Niin mistä toi tulee? Koko Keskuspuiston läpi. Tuo on niin siis rakennettu oikein tommonen uusi polku ja tästähän ne painelee sitten tänne punkkimetsään. Uskaltaako täällä nyt sitten kävellä? Uskaltaa. Oikein hyvin. Mihin sitä olisi niitä valkovuokkoja sun mielestä siis kerätty? Ja ne voitaisiin niinku muuttaa digitaalisiksi tai jotenkin virtuaalisiksi, niinkö? No nyt mennään meikäläisen osaamisalueen ulkopuolella, mutta eikö ne vois ajatella, että jotain molekyylejä siitä on talteen otettu ja sitten voidaan joskus omassa tulevaisuudessa niin todeta, että valkovuokko koostui tällaisesta tällaisista biteistä niin sanotusti. Ja sit voidaan kasvattaa, vaikka ei olisi minkäännäköistä siementä olemassa. Mutta miksi me haluttaisiin niitä kasvattaa? No jos joku haluaa esimerkiksi siihen omaa kapseliinsa valkovuokkopuskan, niin sit se voisi tilata jollain systeemillä, että voisiko niitä kasvattaa omassa selässä? yksi valkovuokko, kiitos. Sitten seuraavana aamuna, kun herää taas täysin virkeänä D-vitamiini-boostauksen jälkeen, niin yhtäkkiä siinä kasvaisikin valkovuokko siinä kapselin jossain pienessä ruukussa. Mä jotenkin masentaa tää tulevaisuus, kun tää ei nyt kuulosta yhtään hyvältä. Mutta eikö ole hieno metsä? On muuten. Hei, nyt mä tajusin, että nää on lehtikuusia. Tää on lehtikuusia täynnä. Mä luulen, että punkkeja. Punkit on täällä sen takia, että täällä saattaa myös aika monta eläintä tykätä asustella. Uikupa säikäi. Se oli kanto. Jos katsot tarkemmin, niin kohta se varmaan näet, jossa on joku siis oikeat sarvet. Koska no siis mä oikeasti ajattelin peuraa ja sitten mä käyn katsomaan. Sitten toi kanto tuijotti mua. Mutta täällä on varmaan sen takia punkeille oivalliset olosuhteet, kun täällä on tämmöistä ihmeellistä pitkää heinää. Missä me mennään täältä vai?
Tää voi olla hyi, tästä puro ei näytä kauhean hyvältä. Ei. Mitä siinä kasvaa? Jotain levää. Mutta jos nyt haluaisi ajatella sen tulevaisuuden niin kuin onnelliseksi, niin saataisiko me jotenkin poistettua nämä ympäristöongelmat ja ihmisten väliset aggressiot ja tällaiset niin kuin erilaiset ongelmat. Vai päättääkö joku, että kun kaikki muut lähtee kapseliin, niin pari yksi päättää, että en muuten, ja sitten se jää tänne nautiskelemaan raittiista ilmasta. No toivon mukaan se on sellainen tyyppi, joka jää niiden kapseleiden ulkopuolelle, eikä sellainen tyyppi, joka päättää sytyttää ne kaikki kapselit tulee. Totta. Kuka niitä muuten vartioi sitten? Ai niitä kapseleita? Niin. Siis mä en nyt ymmärrä, mitä sä näet mielessä. Kun mä näen nyt mielessäni semmoisen etana-yhteiskunnan, joka kuljeskelee semmoiset kapselit selässään, vetäytyy niihin ottamaan D-vitamiinia ja kasvattamaan valkovuokkojen ruokaa selässään. Niin, että mikään muu ei muutu, paitsi että tulee ne kapselit tähän tavallaan. Niin tähän kehoon kiinni. Just. Oho, saaks näissä kävellä? Saaks täältä joku niin kauan saa kävellä, kun ei spora liiku, mutta sit kannattaa ehkä varoa. Mennäänkö täältä? Oho. Nyt ei olla enää hautautumaan rauhassa eikä metsässä. Mä en tiennyt, että noitakin ajetaan seisallaan. Pitää sen vähän hakea jännitystä. Mikä tää oli, kevyt moottoripyörä vai? Ne oli ihan mopoja. Mutta se noista voi sanoa saman tien, että ilmeisesti niitä ei ole kukaan vaihtanut vielä sähkövehkeiksi. Et mopo pitää olla. Mopon pitää ääntä ja haista vähän pakokaasua. Mistä se johtuu, että sähkövehkeet on äänettömiä? Siis sähköpolkupyörät. No, eikö se, siellähän se vaan sähkö tuottaa energiaa. Se pidä ääntä. Mistä se moottoriääni sitten tulee? Ei niistä tukka. Ei, mutta noista esimerkiksi. Palamisreaktiosta varmaan. Ollaanko taas? Nyt ollaan pois omilta osaamisalueilta, mutta siis... Ei nyt palamisreaktiossa mitään ääntä tuu. Mutta siis meillä on vielä se sähkö. Voidaan siihen kehittää äänen. Niin vois. Siis esimerkiksi palataan takaisin siihen Nokia-aikaan. Tulee kiitopää. Niin, tätä just. Et silloin kun Nokia-puhelimet oli kova juttu, niin silloin oli niitä soittoäänikauppoja. Nythän voisi tehdä sähköautoille samanlaisia, että voisi niinku erilaisia äänimaailmoja ladata siihen niin, että sisällä kuuluisi tietynlaisia ja sitten ulos kuuluu ennen kaikkea. Ja tulevaisuus rupeaa kuulostaa koko ajan kauheammalta ja kauheammalta. Niin, koska tulee sellainen auto, missä on kaiuttimet ulospäin. Tämä voisi pitää tämmöistä näennäistä, niin kuin näennäisesti muistuttaisi jotain, niin kuin, ei suoranaisesti mitään niin kuin linnun ääntä, mutta jotain linnun kaltaista ääntä, niin kuin oma laji. Se voisi tekoäly luoda eri linnun äänissä semmoisen autolinnun äänen, kuljetuskapselin äänen, joka oli silleen luonnonmukainen. Niin sillä voi niinku brändätä itteensä. Niin. Sillä äänimaailmalla. Aha, tuossa on toi luonnonsuojelija liikenteessä ja tuossa on tuo, joka haluaisi edelleen ajaa dieselillä tai bensavehkeellä. Tänään muuten pohdin, että kauankohan menee siihen, että bensa-asemia ruvetaan niin radikaalisti vähentää, että se joudut ajaa jonkun matkaa keskustasta ennen kuin se löydät bensa-asema. Varmaan siinä vaiheessa, kun valtaosalla on
sähköautot, niin sitten ne rassukot, jotka ei ole vielä onnistunut saamaan tolppaa minnekään lähimaastoon, niin ne pistetään laskelmoimaan sillä lailla, että pitää vähän aina jättää sinne tankin pohjalle löpöä, että pääsee hakemaan. Ihan uusi bisnesalue. On sellainen vetopalvelu, joka vetää aina keskustasta tuonne kaupungin ulkoreunalle autoja, jotka on hyytynyt bensan loppumisen takia. Niin, sellaiset niin kuin ihmiset, jotka on liian huonosti organisoituneita, että ne ei taju jättää sitä. Vetoapu Uber. Ei kun kapseli. Kapseli. Vetokapseli. Vetokapseli vanha-aikaisille vanhoille ja vanha-aikaisille autoille. Joo. Itse asiassa rupesin miettimään, kun tuon sanoi ääneen äsken, että keskustassa hävii bensa-asemat. Niin miksi näin? Koska keskustassa on kaikista vähiten myös latauspisteitä, esimerkiksi sähköautoilla. Eikö pitäisi tehdä toistepäin, että eka niitä latauspisteitä ja... Mutta tämän tarinahan sä kirjoitit nyt ihan itse. Niin mä huomasin. Niin mietin nyt sitten, miten se sun päähenkilö pärjää. Kuka se on? Onko se dieselmies se keskustassa? Ja mitä se sitten tekee? Onko se tämmönen katkeroitunut, epätoivoisiin tekoihin altis tyyppi? Ja onko siinä onnellinen loppu? Kun dieselautot häviää. Ei vaan tää tyyppi, joka on jäänyt jumiin dieselautonsa kanssa keskustaa. Heittäytyykö se jonkun kapseli alle lopuksi? Eikö siis, että hei, nyt tulee dieselkapseli. Pelastaa. Se kehittää oman. Selästä. Se puristaa semmoisesta selästä semmoista dieseliä. Biodieseliä. Niin, biodieseliä. Hiestä. Eikö se on sitä ureasta. Blue juttua, mitä lisätään dieselautoihin. No, mutta joka tapauksessa yhtä hyvin se voi. No minkä takia se tarvii edes koko dieselkapseli? Sehän voi olla itse dieselkapseli. Aina tyhjentää virtsarakon semmoiseen moottoriin ja päristelee sillä omalla kotikapselilla. Se muuttuu aina välillä kuljetuskapseliksi. Vähän niin kuin etana, mutta nopea. Supernopea etana. Siellä on se ihminen, semmoinen vartalo, joka ei tee mitään. Se muuttuu semmoiseksi vähän selkärangattomaksi niin vuosi sitten evoluution myötä. Tämä muuttuu entistä enemmän vaan tämmöiseksi kauhtarinaksi. Mitä materiaali se kotilo sitten olisi? Ei kun, nyt mä sanoin jo kotilo, kun se oli kapseli. Se selvästi ohjasi mun ajattelua. Niin, paitsi että ne, jotka on keksinyt, että se on ne kapseli, ne on itse asiassa nähnyt sen kotilon ja keksinyt, että ihmiselle se on niin kuin kapseli. Niin, koska ne on aika lailla erilaisia niin kuin kotilon näköisiä kaikki kapselit, mitä nyt on piirretty. Esimerkiksi eutanasiakapseli. Niin. Voisiko se olla jotain no ei se voi olla mitään luonnossa olevaa, koska se olisi niin kuin väärin. Eikö se voisi olla semmoista niin kuin just tänään puhuit niistä munankuorista, niin voisiko niin kuin kehittää, että jälleen kerran voisi kasvattaa itse vaikka varpaan kynsistään semmoista superlujaa sellaista. Kalkkikuorta. Niin, mutta siis todella sellaista, joka kestää kaikessa käytössä. Niin. Tai jos se onkin itse asiassa vaan muovi. No. Muoviahan kierrätetään nytkin, niin sitten tavallaan tulee kotiin semmoinen laite, millä se muovi muutetaan kapseliin. Mutta mä näen sen nyt mielessäni koko ajan, että se on semmoinen niin kuin ihmisevoluution tulos, missä aluksi se voi varmaan olla muovista, mutta loppujen lopuksi me ryömitään ympäri semmoisissa. Niin, että se esimerkiksi jostain solisluista lähtee. Niin sulla kasvaa sellainen. Joo. Ja mä en edes tiedä, onko ihminen siinä vaiheessa enää niin kuin nisäkäs. Niin. Näet sä tämän tulevaisuuden? Niin, eikö se vedestä kun me lähdettiin?
niin kuin ihminen. Niin, paluu on takaisin sinne. Niin, just niin. Hei, ympyrä sulkeutuu. Vetäydytään sinne kapseleinemme. Veden alle. Niin. Koskaan ei edes päästy tutkimaan kaikkia maailman syvimpiä meriä, kun ei olla itse palattu sinne. Niin, sit voidaan tutkia niillä kapseleilla niin kuin ihan mitä tahansa syvänteitä. Syvyyskapseli. Niin, ja muutetaan sinne kokonaan pysyvästi. Me ei niin lähdekään avaruuteen, vallottaa avaruutta, vaan yllättäen me lähdetäänkin niin tonne vesistöjen uumeniin. Vesistöjen uumeniin. Mitä nämä on? Siis valtameri. Kyllä. Eikö loppujen lopuksi ole sanottu, että niin kuin vedet ylipäätään on tämän maapallon niin kuin... Eikö maapallosta suuri osa on vettä? Niin, että niin kuin, ja me ei tiedetä mitä, ja siis jos ajatellaan tätäkin, että jos toi nyt pitää paikkaansa, mä tiedän, onko se nyt ihan täysin todennettu tätä maalta tai niin, vedestä maalle nousua, mutta olettaen, että se pitää paikkaansa, kun siitä ei ole jäänyt mitään kuva-aineistoa. Epäilen, että olisi. Tai sitten meidän koululaitos on vain rajallinen, eikä ole jakanut meille kaikkea materiaalia. Pimitetty se tieto. Mutta ajattelen, että tämäkin ongelma korjaantuisi, jos meihin voisi siirtää sitä kokemusdataa päähän. Niin meillä olisi koko maailman niin kuin, historian tieto käytettävissä. Niin, jos ajatellaan, että kuin pieni pala esimerkiksi jotain organismia tarvitaan, että se tieto pystytään siirtämään sulle. Niin. Niin sitähän, tuollahan on museot Piukassa, niin aika monta faaraoiden muumioita. Vanhoja. Jos muuhun siirrettäisiin faaraon niin kuin databittejä, joo, niin voisiko sanoa, että mä olisin silloin faarao? Jos sä itse sanoisit, kun se muuntuisit tavallaan. Niin, no totta. Mutta sittenhän mä en välttämättä olisi valmis ollenkaan tähän, kun mä olisin jäänyt sinne oman valtakuntani aikaan, niin olisinko mä valmis tähän muutokseen? Jos ne sekoitetaan niin tavallaan sun ja sen. Niin tietenkin, joo totta, niin miksi se jyräisi yli? Niin. No, sehän olisi silkkaa tyhmyyttä. Niin, ja typerä ajatuskin. Mutta ympyrä on sulkeutunut. Kyllä. Oikealla on varsin salibändikapseli ja edessä on uimokapseli ja yhteisökapseleita ne molemmat. Niin on. Onnellisia. Onnellisten. Kauheita ei voi sanoa, että onnellisten loppujen yhteisökapselit, kun se herättää jotenkin pahaenteisiä mielikuvia. Mitä se on vielä tuolla, kun ihmiset urheilee, niin sieltä... Endorfiinikapselit. Niin, eikö ne ole niitä? Mielihyväkapseleita. Tästä tuli varsin mielenkiintoinen podcast. Voi herättää kaikenlaisia ajatuksia sitä kuunnellessa, mutta pistääkö pakettiin ja... Kapseliin. Pistääkö kapseliin? Äänikapseliin. Pistetään äänikapseliin ja suljetaan tämä lähetys. Kiitetään sitä ennen kuuntelijoita. Kiitos. Kiitos.